Meillä on tässä tämmöinen esimerkiksi reitti tuotuna geometriana tänne lipasjärjestelmään. Ja ollaan päästy tähän tilaan, että me nähdään se geometria tuossa kartalla. Niin huomataan, että täällä on tällaisia punaisia merkkejä, mitkä näyttää, että tässä on jotain korjattavaa tässä jäljessä. Ja samaten näkyy täällä, että tätä ei voi sillä sinällään viedä tuonne reittikartalle ennen kuin nämä ongelmakohdat on korjattu. Ja mennään esimerkiksi tänne kohtaan, missä huomataan, että nämä reittijäljet risteää toistensa kanssa, niin mitä me voidaan tälle tehdä, että poistetaan näitä ongelmakohtia. No ensin voidaan tehdä sillä tavalla, että katkaistaan reitti jostakin kohdasta, eli lähinnä nyt tässä tapauksessa sellaisesta kohdasta, jossa se ristää itsensä kanssa. Niin mennään tänne katkaise reittiosa työkalukohdalle tänne saksikuvakkeeseen ja sitten napsautetaan sitä kohtaa, missä se punainen merkki on. Niin aika moni ongelma poistuu jo parhaassa tapauksessa niin yhden reittiosan katkaisulla. Tässä tilanteessahan tästä ei oikeastaan huomaa muuten, että mikä kohta on katkaistu, kun sillä tavalla, että uittaa tätä hiirtä tämän reittijäljen päällä, niin tässä muuttuu tämmöiseksi punaiseksi tämä reittiosa, mikä on sen katkaisukohdan toisella puolella. Ja sitten taas vastaavasti täältä nähdään, että se reittiosa on katkaistu juuri tältä kohdalta. No, aika simppeliltä vaikuttaa näin, mutta sitten jos meillä on tämmöinen kauhea sykerö täällä, missä on useampiakin kohtia, mistä tämä reitti voi mennä toistensa kanssa päällekkäin, niin kannattaako tässä tilanteessa summittain lähteä katkomaan sitä reittiä ja napsauttelemaan tuota saksikuvaketta tuolla reittiviivan päälle, niin todennäköisesti ei. Niin silloin mä suosittelen, että poistetaan näitä reittipisteitä tästä yksi kerrallaan, niin kauan kun saadaan tätä jälkeä vähän selkeämmäksi. Ja sitten voidaan tehdä se katkaisu, eli painetaan tuolta näppäimistä tätä Alt-painiketta ja ruvetaan napsauttelemaan näitä reittipisteitä täältä yksi kerrallaan vähemmäksi. Niin saattaa olla, että jo tässä tilanteessa niin häviää sieltä se korjattava kohta. Ja mitä pitemmälle sitten poistetaan näitä päällekkäin olevia reittipisteitä tällaisissa kohdissa, niin vielä selkeämmin voidaan nähdä se, että mistä kohti se reitti voidaan katkaista. Mutta tässä tapauksessa meillä nyt ei ole tarpeen tätä katkoa tämän enempää. Ja sitten meillä on muitakin kohtia, missä on tämmöisiä samanlaisia ongelmia. Zoomataan tätä karttaa taas vähän kauemmas. Huomataan, että täällä on muuallakin vastaavanlaisia paikkoja. Ja nämä on sitten vaan käytävä tässä mallissa niin yksi kerrallaan läpi. Ja niin kuin tässäkin, tässä on tämmöinen sykerö, niin voidaan tehdä, että painetaan Alt-painiketta ja ruvetaan napsauttelemaan näitä päällekkäin olevia reittipisteitä täältä yksi kerrassaan vähemmäksi. Tuostakin voidaan ottaa vielä. No niin, tässä tilanteessa kävi niin, että saatiin tuo päällekkäin menevä tuo virhekohta tuosta pois. Tätäkin voidaan periaatteessa jatkaa vielä, jos halutaan vielä lisää tätä siivota käsiin. Mutta sikäli kun se liittyy tuohon reitin viemiseen tuonne retkikarttapalveluun, niin tämä ongelmakohta on tästä taas saatu korjattua. Ja sitten tosiaan käydään läpi nämä muutkin kohdat täältä yksi kerrallaan. No, mutta mitä sitten, jos tilanne on se, että niin kuin tämä on tämä tuotu jälki yleensä tällainen, että tänne on tikutettu tätä reittipistettä niin vieri viereen. Tämä näyttää aika raskaalta, niin tätä voidaan sitten siivota. Täällä on tämmöinen yksinkertaistamistyökalu. Napsautetaan sitä, niin sitten tänne ilmestyy tämmöinen liukusäädin, jolla sitten voidaan reittijälkeä yksinkertaistaa, eli mikä tarkoittaa sitä, että vähennetään niitä reittipisteiden määrää. Ja kun lähdetään vetämään tätä liukusäädintä tuonne 0–10 päin, niin huomataan, että noiden pisteiden määrä vähenee. No, aika hyvin se siivoutuu jo tämmöiselläkin konstilla. Ja mitä vähemmän
mitä pienempi luku tässä on, niin sitä vähemmän se siivoo sitä reitin jälkeen. Se riippuu aika pitkälti siitä, että mitenkä mutkaisessa maastossa ja mitenkä tarkkaan sen on tarkoitus alla olevaa maaston muotoa, eli tietä tai polkua noudattaa, niin parhaiten sen näkee sitten, kun mennään tänne lähemmäs tätä näkymää katsomaan, niin huomataan, että tämä aika paljon vetää sitten näitä mutkia suoraksi täällä. Tässä on sitten vähän tämänkin lisäksi käsityötä, jos tämän haluaa sitten aivan tarkalleen tuon alla olevan polun tai tien mukaiseksi saada tämän jäljen. Mutta tämän geometrian yksinkertaistamistyökalulla tällä saadaan tämä suurin työmäärä ehkä tässä alussa, eli jos on hirveä hässäkkä niitä reittipisteitä, niin ne poistettua siitä ja sitten voidaan käsin vaikka tehdä sillä tavalla, että siirrellään täältä sitten näitä reittipisteitä niin lähemmäs sitä oikeaa linjausta pitkin, koska tavallisella GPS:llä monesti se ei ole aivan millin eikä sentin tarkkaa se jäljen tallentaminen, että jonkun verran siinä joutuu jälkityötä myös mahdollisesti tekemään. Sitten pitää muistaa, että kun tässä on painettu OK, ja vaikka jos vähennetään kun ihan täysin näiden pisteiden määrä, jotka viedään toi säädin tuonne tappiin, ja painetaan OK, niin sen jälkeen niitä ei voi enää sitten niitä pisteitä siitä enempää vähentää. Eli nyt kun on täysmäärä vähennetty niitä pisteitä, niin se on oikeastaan siinä. Ja sitten jos niitä vielä haluaa pois sieltä enemmän, niin sitten se pitää tehdä käsin. Elikkä tämä on vähän tämmöistä niin kuin kokeilua ja yritystä ja erehdystä sitten. Mutta aina jos valitaan OK, niin meillä on myös mahdollisuus valita täältä Undo. Eli päästään aina siihen tällä Undo-painekkeen painamisella siihen edelliseen tilaan niin pitkälle kuin niitä muutoksia on tehty ennen sitä tallettamista. Ja sitten kun on saatu tämä reittijälki siivottua, niin napsautetaan valmis ja aletaan syöttää tänne näitä kohteen perustietoja ja lisätietoja, ellei niitä ole jo sinne valmiiksi syötetty. Ja halutaan vaan muokata tuota geometriaa.